kai siitä nyt pintapuolisesti lähti isommat paskat pois päältä, mutta joo. Ei se kyllä tätä takapäätä kyllä millään huudellu. Tervetuloa uuden videon pariin. Kävin tuossa aikaisemmin tosiaan pesee auton, koska mulla oli yksi henkilö, joka oli kiinnostunut Turbo Crownista ja alustavat kaupat me nyt sovittiin kanssa tästä. Tosiaan pestynä näki sitten vähän koria paremmin ja tästä ei ollut ajatus niin kuin luopua. Tästä piti tulla meille ihan käyttöauto. Me tuossa muutamat kerrat ajeltiin perhekyydissä tällä, mutta todettiin, kun tuo Alphardi oli koko ajan tuossa pihalla, niin sillä on vaan yksinkertaisesti paljon parempi liikkuu skidien kanssa. Tää on nyt vaan jäänyt tuohon pihalle seisomaan ja sit kun ajattelee niinku fiksusti, meillä on nyt kesällä sitten Chaser ja Markki, niin tuskin tällä kyseiselläkään autolla tulee sen enempää ajoa. Vaikka tää on siis tosi makea, mulla on tosi hyvät fiilikset tähän autoon, tää on ihan helkkar hyvässä kunnossa. Tehtiin tosiaan kaupat, sovittiin, että nostan alustaa, nostin sen 2,5 senttiä tätä. Sitten sovittiin myös, että mä käyn katsastamassa tän. Auto on siis ihan helkkar hyvässä kunnossa, tässä ei kyllä mitään moitettavaa on, niin mä en epäile yhtään, että leimallakaan mitään tulis. Ainoastaan noi etusivuikkunan kalvot. Auto kun tässä lämpee nyt matkalla, niin mä revin ne kalvot sitten tuolla konttoripihalla irti. Ne ei tuu niistä sitten suoraan hylkyyn. Tähän tulee sitten vaihossa toinen Crowni, 184-korinen. Todennäköisesti sitten sen laitan eteenpäin. Että jos semmonen kiinnostaa, niin tossa sitten pois. Mä ajelen tästä nyt tuonne konttoripihalle ja katsotaan kuinka käy. Kehän autokatsastus ylästössä jälleen. Täältä katsastuksen asiantuntemalla palvelulla. Katsotaas, mitäs me saatais noin kalvot tästä fiksusti pois. Noin, sieltä lähtee. Tässä tämmöset sävylasit joka tapauksessa on. Sinne lähti mä. Ja. Sitten leimalle. Sieltähän se Crowni sitten tulee tuohon jonon jatkoksi. Nyt olisi Crownissa vuosi lisää ajoaikaa ja asutaan tästä nyt tuonne työpaikalle. Oli tässä iltapäivällä aika melkoista hässäkkää. Myin justiinsa äsken tuon hybridin Velfairin ja vaihos tulee sitten ihan bensa Velfairin. 2.4 etuveto musta, jaskilanteet alla ja jos semmonen kiinnosti, ota yhteyttä. Mulla nyt uusi kiesi tuossa. Onhan se nyt vähän likainen, mutta 184, 3,5-litrainen B6 ja mä lähden tällä nyt rullaille kotiin päin. Lähteekö soundi? Lähtee. Nyt se olisi tässä pihalla niin kuin 4 valkoista autoa. Alphardi, Crowni, Skylle ja Aqua. Skylle ei olla vielä ehitty viemään sinne Hyvinkäälle Jeren luokse. Molemmilla on ollut vähän kiirettä. Mutta jakopääosat Jere tilasi ja ne saapuiko sille jo. Katsotaan tällä viikolla olisi ajatus sitten tämä auto liikuttaa sinne. En ole ihan täysin varma, että ehitäänkö me tällä viikolla tehdä siihen mitään, mutta yritetään mahdollisimman pian. Tulin nyt tänne tallin puolelle vähän tarkastelemaan tilannetta, että mitä kaikkea niin kuin autosuhteen olisi tehtävissä. Ja tsekataan vähän yhdessä, että mitä siinä olisi niin kuin jäljellä vielä. No turvakaare kun laitoin, niin vedin tänne tosiaan sikaa sitten ympärille vielä, ettei sinne sitten vettä pahemmin mene väliin. Eli kaikki noin lätkät on vedetty sitten tuolla massalla. Eli kaarien osalta olisi niinku done, ne menee sitten täältä tonne lattiamaton alle. Lattiamatot pitäisi vielä niinku hommata. Tosi vaikeeta on ollut niinku päättää, että minkälaiset haluaisi. Mulla on ollut yhdet mielessä, mutta ne ei taas toimita niinku Suomeen ollenkaan, niin mä en saa niitä, mitä mä olisin niinku alunperin suunnitellut tähän. Olen koittanut tuossa vähän etsiä ja mietiskellä, mutta ei ole tullut vielä sopivaa vastaan. Mut joo, se on niinku laitettu sinne kokonaan sitten paikolle ja kaikki on pultattu sinne kiinni, ettei sen suhteen ole tarvetta tehdä yhtään enempää. Se öljypaluuputki pitäisi vielä hitsata, sit on niinku tänne tekniikkapuolelle kaikki niinku done. Ei tarvitse tälle talvelle sitten tehdä yhtään enempää. Sitten tosiaan perushuolto, öljynvaihto, suodattimen vaihto ja mitä tänne nyt tarviikaan sitten muuta tehdä. Se olisi niinku kova ajo aika lailla vaille.
Tää konehuoneen sisäpuoli pitäisi maalata jossain vaiheessa, mutta sitä mä en tee tässä tallipuolelle, kun tässä toinenkin auto vieressä ja tässä olisi niin paljon suojattavaa sitten, että tota lähtisi maalaamaan. Korin osat, ne menee äkkiä paikalle, eturenkaat pitää vaihtaa. Takana ihan hyvät renkaat oli niinku pinnaltaan, totta kai pitoa voisi olla enemmän. Tällä hetkellä niitä ei olla hommaamassa, ellei joku ole innokas sitten sponssaamaan moisia. Uudet 4-vyöt olisi tarkoitus vielä tähän hommata. Tuossa oli aikaisemmin ne Sabeltin vyöt, mutta niissä vyöissä on sitä keltaista, niin mä en halua sitä keltaista väriä ollenkaan tänne hyttiin, niin pitää vaihtaa se ihan värin takia. Orkkisumarit oli myös tilattu, eli sitten kun ne saapuu, niin ne fiksataan tonne puskuriin sitten paikalleen ja kytketään. Keskikonsoliin silloin aikaisemmin hommasin sen lisämittaritelineen 3 mittarille. Yhden harrastajan kanssa pitäisi vaihtaa ristiin, että saisi sinne se orkkispaneelin ja sitten mä annan sen kuitusen mittaritelineen hänelle. Eli se pitäisi sinne vaihtua. Ei mulla oikeastaan chaserin suhteen nytten yhtään sen enempää ole niinku mielessä. Ratti olisi sinne ajatus vaihtaa, eli tuo kyseinen Sabeltin ratti, mikä tossa on, se olisi ajatus vaihtaa pois. Mulla olisi valkoinen ratti mielessä, yksi semmoinen päheä, minkä mä haluan tähän, niin semmonen ehkä jossain vaiheessa sitten hommata, mutta sekään ei ole just nyt ensimmäisenä hankintalistalla. Markin suhteen onkin sitten aika paljon enemmän tehtävää vielä. Nyt olisi työpäivä tiedossa ja täällä etenee ihan hyvää tahtia. Tohon on tehty tommonen seinä, se on eilen maalattu mustaksi ja täältä nyt tavaraa koittanut viedä tuonne varastopuolelle. Vielä olisi vähän jäljellä, mutta tää kokonaisuus tullaan siirtämään tänne, niin kaikilla on näköyhteys siitä suoraan tonne ovelle. Mut joo, pikkuhiljaa se tästä muodostuu. Tänään vierättikin aika hyvin tää niinku aika tätä pihaa siivoilleessa. Vedettiin kolalla kaikki lumet tuolta niinku autojen takaa pois ja autojen alta ja autojen välistä. Laitettiin kaikki järjestykseen. Siinä on pari Crownia heti, IS350, tuorempaa ja vanhempaa. Subaru Legacy, molemmat faceliftejä. 2 Levorgia siinä rivissä. Honda Odusso RB3. Foresteri, SH-korine, Hilux Surfi, pari Estimaa. Tila-autoja meillä tällä hetkellä aika reilusti. Siinä on Velfire, hybridi Alphardi. Tää romu pitää hinata pois. Tää on seissyt tässä. Tää pitää saada veke. Saa siihen pari paikkaa heti. Bensakoneella Alphardit. 2.4 molemmat etuvetoi. Elgrandi, siinä on Voxy ja Deliboy. Aikaa hyvin tähän saa niinku autoja. Tosta noi kaikki paskat pois ja lumikasa tosta kun vähän sulaa, niin saa lisää paikkoa. Täällä toisella puolella meillä on pari Rumionia, BB:tä. Toinen BB meni pesulle tosta tonne naapuriin. Z12 Cube, tää tuli meille sitten hiljattain, tosi siisti. Z11 korinen toinen. Toyota Aqua 2 kappaletta ja Toyota Witch. Suzuki Carry, Toyota Chaser, Vapari Automaatti, Euro R Honda ja 184 Toyota Crowni. Siinä on tällä hetkellä meidän kalustot, mitkä on ulkona. Sisällä on sitten vielä yksi kubikki. Joona äsken myi sitten tän Nissan Elgrandin E52. Tää on tosi siisti ja upea laitos. Miksu ja Ale sitten maalaili vähän sisällä seiniin ja katsotaan ensi viikolla vähän, että miltä siellä oikein näyttää, kun on saanut vähän paikkojen järjestykseen. Mä lähden tästä nyt kotiin päin ja illalla tallilla. Tulin nyt tänne tallipuolelle tosiaan ja öljypaluuputki kävi ihan tuossa yhdellä harrastajalla hitsattavana. Tällä kertaa mä en itse tätä hitsannut, koska mä haluan myös, että se pitää, eli ei vuoda sitä öljyä. Tää laittaa tänään sinne paikalleen ja sit mä saan sinne ahtoputken paikalleen. Öljyt valutan ulos ja uudet öljyt sisälle ja alkuperäinen öljysuoratin mulla on kans, niin se vaihtaa kans sinne. Sitten käytännössä on homma tuolta autoalta tehty, niin mä saan tiputettu se pois pukeelta, laitettu helmat paikalleen ja puskurin ja näin edespäin. Tsekataan miten paljon saadaan tänään sitten aikaiseksi. Ois se myös kiva saada sitten tänään kokeiltua, että lähteekö käyntiin, onko siinä mitään kummempaa. Siellä kumminkin ollut kojelauto kokonaan irti ja johtosarjaa vedetty eri kautta ja näin edespäin, niin jos sen saisi testattua sitä. Öljypaluuputki olisi paikallaan, öljytä sinne vaihdettu, pukit otettu alta pois. Etupäätä täältä pitää vielä laskea reippaasti alaspäin.
pari senttiä, että hakee tän takapää kanssa sen linjaa. Mun mielestä toi on ihan hyvä, mikä siinä on tällä hetkellä. Etupää sitten samalle korkeudelle. Ei siinä oikeastaan muuta. Isketään auto käyntiin ja annetaan lämmetä ja katsotaan, vuotaako se enää sieltä öljypaluuputke kohdalta. Hyvin, ei ole sen kummemmin mitään moitittavaa, öljypaluuputki ainakin oli kuiva tuossa, kun hetki aikaa antoi olla käynnissä. Tänään illalla todennäköisesti sitten säädäntö etupään alaspäin, siirrä kuskin penkkiin vähän taaksepäin ja tommosia pikkuviilauksia tähän, niin tarpeen olla aika hyvin valmis tälle kesälle sitten. Pieni juttuja, mutta ei mitään semmoista täysin akuuttia isoa hommaa enää ole tän kimpussa. Erityisen iso kiitos, kun katsoit videon ja laitahan ihmeessä jotain kommenttia alle, jos jäi jotain mieleen päälle ja peukku ylöspäin, jos tykkäsit ja kanavat tiloskaan, jos pahitteeks. Me nähdään taas ensi videolla viikon päästä, jos on täällä terän moro.